No se on se Jumalan velho, sano teille vaan, että tervetuloa kaikki mun delloon. Täällä tehdään pillun myymisestä taidet, niin kuin Donatello. Joten käykää peremmälle. Huoneesta 1 löytyy tän hetken vetonaula. Se on sanussi hyvin ja kohtalaisesti laulaa. Spermaksen silmille on kunne helmet kaulaa. Asiakas hoideltu, se pillu paljan juokse aulaa. Huoneessa 2 residentti fetissi natsi. Sen asiakkaat tykkää roolista switchi. Lapsi ei ees halu panna. Ottaa kuset naamalle, sit takas autobaanalle. En läppää edes maalainen. Jos sä olet maalainen, mene huoneeseen 3. Siellä on lannehuora 3. sukupolven taso pysyy korkeen. Ja nää ämmät käy testeis. Kellarissa labrahiiret kylpee niiden pillunesteis. Jos ne selvii tunnin, se tietää et tuu tervet. Jos ne kuolee, desinfioidaan pilluperset. Me huoneeseen 4, jos sä tunnet apatiaa. Vietät chapatia, paukutat pillua kun papatia. Täältä löydy Elvistä eikä Costelloa, mut ämmät kosteen ottaa poskeen joo. Kaluus koskee joo, väkis on tossel joo. Tossa astut velhon bordelloon. Polku pidemmälle puolelle. Onko? No kyllä on. No sehän on se Jumala Joda, vanha goblini. Mitä kuuluupi? Hyvä kuuluu, sanoi sitten. Mikäs sinut velhon bordelliin toi? Pillua muualla haluaisin. Kyllä. No se onnistuu kyllä. Hei Evelina, huora, tänne! Hyvältä maistuu pillu. Joo, se Jumal velho, diu. Jos kaipaat tuhdimpa, femmas kylpee makkaran mervi. Ja kuutosessa ynsee kakkava servi. Kynnet lakkama kerki, kun asiakkaat ei oo ainakaan sellaisia, jotka sais sen seisoo. Jos sun fetissi on verivampyyrit ja painaat. Seiskas on nämä, jolloin kuukautiset aina 8.